Moro! Tässä videossa minä, Niila ja Jose lähdettiin järven jäälle telttailee ja pilkkimään ahventa. Tuu ihmeessä katsoa, kun meidän teltan kasausoperaatio mennessä pilalle ja ei saatu melkein kaminaa syttymään. Kuten mun äänestä saatatte kuulla, mä oon tällä hetkellä vähän kipeä, joten valitettavasti mä en pysty antamaan tälle videolle aivan 100%. Mutta toivottavasti nautit videosta. Let's go! En mä vielä. Ottakaa! No niin, elikkäs tervetuloa vaan uuteen videoon jo. Tässä videossa meillä on kamina mukana. Laitetaan varmaan teltta järven jäälle pystyyn ja sitten koetetaan pilkkiä sitä ahventa taas. Tällä kertaa meillä on täällä mukana Niila ja Jose. Tuossa on tommonen hieno puro, joka menee tuosta vierestä. Viime video sai ihan hyvän vastaanoton. Siinä mä just ilmoitin sitä, että yli 90% teistä, jotka näitä videoita katsoo, niin ei ole tilannut tätä kanavaa. Jos vitsisit tilata kanavan tuosta alhaalta, niin arvostaisin sitä paljon. Tavoitteena sitten taas se yksi kala, jos saatais, niin vois hyvillä mielin lähteä. Tai ne kyllähän täältä muutenkin aina hyvillä mielillä lähetään, mutta on mukava saada kalaa. Kello on tällä hetkellä kello on vissiin kohta 2 ja ihan hyvin vielä auringonvaloa meillä täällä tähän aikaan. Mihin te haluatte mennä? Mutta tuolla olisi kyllä auringonpaistetta. Me ei olla aiemmin täällä Pilkillä vielä käyty, niin katsotaan jos täältä tulisi jotain. Mutta joo, nyt mennään varmaan laittaa jonnekin. Mä ajattelin, että johonkin tuohon olisi hyvä laittaa. Laitetaan siihen pilkkivehkeet ja ruvetaan kalastelemaan. Siihen tulee ensimmäinen reikä. Mä katsoin sitä, mikä se oli se Eumar Fishingistä se Olli, niin se kairasi semmosella hyvällä kairalla, niin se vaan teki ne. Jep. Annappa mä koitaan sitä kairanta joo. Onks tää kaira löystynyt vai? Tässä kohtaa mä porasin tuohon toista pilkkireikää. Niillä oli tossa jo pilkkimässä. Ja Jose lähti ettiin kuollutta puuta, että me voitais käyttää sitä kaminan lämmityksessä. Meillä ei siis ollut mitään halkoja tuolla, niin meidän piti etsiä kaikennäköisiä risuja ja muita, millä me saatais kamina päälle.
No. Nyt mä sain tehtyä no reijät Niilan kanssa tuohon jäihin, mutta Niila tuolla nyt pilkkii, niin katsotaan jos se saisi jonkun kala sillä aikaa kun Jose täällä hakee näitä puita. Tossa näyttäis olla vaan yksi ihan hyvä ehkä tossa kans. On se kumma kun joutuu kaikki työt itse tehdä. Aina sama homma. Katoppa miten hyvää tää. Näin. No, näytäs. Mikä tehoks? Niillä on tuolla pusikassa hakemassa puita ja koitetaan saada kaminaan liekkiä. Semmosta. Tässä on nyt semmonen homma, että mä just tajuttiin, että eihän mä saa tätä telttaa tähän jäähän kiinni tosiaan. Semmonen olisi voinut olla hyvä tietää. Joo. Tässä on katoppa, kun tää on tapit tämmöset. Telttatapit. Niin tää pitäis saada tänne jäähän kiinni. Mä yritin vähän tehdä tohon tommosta puukolla tommosta reikää, mutta se tohon kyllä mulla oli ehkä yksi semmonen idea. No. Ei kyllä varmaan toimi. No sano. Kyllä meni aika kauan. No sano se sun idea. Semmonen voisi periaatteessa toimia, että tekee tämmösen kolo ja laittaa sinne vähän vettä. Ja sitten antaa sen jäätä. No joo, mutta Täällä on -20 Fahrenheit. ei. Celsiusta täällä on, me ei olla missään Amerikassa. It's 20 degrees Fahrenheit in here. Freezing cold. No nyt tulee taas toinen timelapse ja mä sitten kerron, jos me saatiin tää toimimaan, että millä metodilla me saatiin tää tähän kiinni. Eiköhän me jotakin keksitä. No niin. Saatiin tuo pystyyn. Me aluksi ajateltiin, että ei tämmöiset alumiinitikut uppaisi tuohon jäähän, mutta kyllä ne vaan kun vähän kirveellä naputti tuohon kirveen toisella päällä ja naputteli tuohon alumiinitikkuun, niin kyllä ne tuohon uppos. Se varmaan, en tiedä onko se pehmeämpää se jää nyt kun aurinko paistaa tai jotakin. Tuo. Ihan hyvin ne tuohon uppos. Seuraavaksi pojat laittaa tuolla vissiin kaminoa nyt. Mä voisin koittaa vähän pilikkiä sillä aikaa kun pojat saa tuon kaminan valmiiksi. Tässä on näitä. Nää muuten menee jääkaapissa vähän huonoksi nämä kärpäsen toukat, niin jos joku tietää jonkun
miten näitä kannattais säilyttää tai muuta, että näin kovettuisi nämä madot, niin saa laittaa kommentteja. Tässä on nyt yksi kärpäsen tuukka. Koitetaan saada ahventa. Sulla on mahti, jotakin niitä kann. Nyt! Ei! Olikin! Ei ollut mitään. Oli! Hemmetti kävi kiinni. Hetikö ahtilta pyysi? Tekää mun uudestaan. Ahti, kaloja meille anna. Muskatti kun kävi kiinni. Alkaa pikkuhiljaa kädet vähän jäätyä. Tää nyt tähän päälle tullut. Toillakin alkaa piippu pystyyn tuolta teltasta. Kohta pääsee sinne vähän lämmittelemään. Alkaa täällä olla sen verran vähän kylmä jo, että... Joo, ei oo nyt tullut se yhden nääkin jälkeen mitään. Mä nyt hetken tässä kalastelen ja... Mä ilmoitan jos tulee jotakin. No niin. Meillä on täällä vähän nyt probleemaa, kun tuo... No puut on niin kylmiä. Me otettiin ne tuolta lumihangesta, niin... Vähän vaikea saada syttymään. Tuntuu, että ne ei millään halua syttyä, mutta Mä jätän vähän parissa aikaa sinne. Katsotaan, mä taas ilmoittelen, jos me saadaan tää syttymään, niin tai sitten kun me saadaan tää syttymään jotain. Nyt tuottaa nää tunnin. Noin. Alkaa lieskat näkymään, kun niillä päästä kaviin. Puhutaanpa tästä sidemiehestä, niin sanotusta shadow, joka ei tarvitse kunnia. Niin ja jos se Picker Shadow, joka ei pyydä mitään, mutta kaikki on Jose. Haluaa kunnia eikä tehdä mitään. Niin, mutta Josen Eagle-based tavaroita käytetään nuotion. Mä nyt pojille hommasin tossa meisterin puut, niin jos ei näillä syty, niin sitten sitten kyllä millään. Tää nuotiosytytys on kestänyt varmaan tunnin, mutta koitetaan leikata tästä semmonen minuutin nopea pätkä, kun me sytytetään se. Kyllä tää piipusta näyttää savua tuleva. Jos piipusta tulee savua, niin pitäis olla liekki kohdilla. Nyt mä tässä ruokitaan liekkiä ja vois vähän lämmitellä, sitten kun tuo saa kunnolla syttyä. Täällä mulla alkaa ainakin varpaat vähän olla jäässä, niin nyt me vaan tässä chillaillaan ja semmoista. Nonni, tässä on Jose ja Niilan tortsi. Niila ja Jose rakensi tortsi. Tuo pallaa koko yö. Ja tuo pallaa koko yön kuulemma. Tässä on aika hyvä tortsi. Näyttäis olevan aika vahva liekkikin ja muuta tämmöstä. Tossa on meidän kamina. Ja se vähän tupruttelee.
vaan semmonen juttu, että mehän laitettiin nää liian kauas toisistaan nämä tolpat. Ja nyt meillä ei mene ovi kiinni. Nyt kun mä yritän nostaa tätä tästä, niin tää on tässä jäässä. On niin lujasti siinä, että se ei lähde sitä kirveelläkään. Tää nyt käyttää tätä mun moraa ja tällä ottaisi sitä. Tämmönen tää. Noin. Oho. Se on vähän alumiinitikku vääntynyt, mutta vääntään takaisin jos vääntyy. Se haittaa. Katsotaan menneekö tää kiittää ovi. Laitapa ovi kiinni. Se on paras mitä saa. No, laitetaan sille. Mitkä se on tässä? Kai sen ei sen tarvitse tuolla maapallon ytimessä olla kiinni. Se on vähän tämmönen vino tööttämättä olkoon. Ei se edes kiristä tuota telppaa. No ei se mitään. Jos torpees lämpenee tuolta sisältä, niin se riittää. Tuommoinen pala katkesi tosta yhdestä teltan jalasta, mutta eipä se haittaa. Sitten saa uusia. Sun madot on kuolleita. Jos en korvaan banaani. Ja sun madot on kuolleita kuin kivet. Josella ei oikein oo vitsin mieltä nyt tässä on. Jose vapaa on tuolla pilkkireessä kylmenemässä. No ei löytti kaiken näköistä. No niin, me ollaan nyt tässä jonkun aikaa pelikitty ja touhuiltu ja pikkuhiljaa rupeaa tulla pimiä, niin voitais ruveta pikkuhiljaa lähtemään. Kiitos jos jaksoit katsoa videon tänne asti. Jos tykkäsit videosta, laita ihmeessä kanavaa seurantaa ja laita vaikka kommenttia alas mitä tykkäsit videosta. Pitäisikö tähän ottaa joku tykkäystavoite? Viime videossa oli 40, mutta se ei täyttynyt, niin Pitääkö meidän vähän rajoittaa? jos tää video tulee 30 tykkäystä, Tulee 30 likeä. Niin me tehdään toimivaa tortsi. niin jos tulee 30 tykkäystä, niin Jose tekee tutoriaalin kuinka tehdä soihtu luonnon välineellä. Mutta joo, nyt tämä video päättyy tähän hyvästi. Me nähdään taas seuraavana sunnuntaina.